tarkentaa ruplalla. Alussa ei ole niin kova tarkastus sen takia, että ei ole vielä toimistoa, jonka niin voi tarkastaa sen. Esimerkiksi milisi ei halua tarkastaa sen takia, heillä on niin omat työtä. Niin liian paljon yksityisyritys ja vaikea tarkastaa kaiken. Varhainen lauantai-aamu elokuun alussa leningradilaisessa asumalähiössä. Juuri tässä ja nyt paljon puhuttu perestroika konkretisoituu. Aamuvirkut mummot ovat suunnilleen neuvostovaltion ikäisiä. He ovat kokeneet Stalinin ajan ja saksalaisten piirityksen. Kenties joku muistaa vallankumouksenkin. Hruštšovin ja Brežnevin hallintokaudet, jolloin neuvostovaltio vakiintui, mutta samalla kangistui, ovat vielä tuoreessa muistissa. Nyt meneillä oleva aika tarjoaa heille uutta ihmeteltävää, kun osuuskunta Molodosni lähtee myymään tuotteitaan Kalininin kolhoositorille. Mä ajattelen, että kaikki tavara menee kaupaksi tänään sen takia, että niin paljon ihmisiä haluavat ostaa meitä tavaraa. On suosittu. Voit itse nähdä se tavara menee kaupaksi hyvin. Neuvostokansalaisen käteen on jäänyt usein niin paljon rahaa, ettei hän ole pystynyt löytämään laillisia keinoja sen käyttämiseen. Läntisissä kulutusyhteiskunnissa muoti on jo kauan ollut eräs tehokkaimmista rahanimureista. Ehkä se on sitä pian Neuvostoliitossakin. Niin mä ajattelen, että musta pörssi hävittää niin paljon sen takia, että tavara on hyvä laatua täällä ja on ihan suosittu monta kertaa parempi kuin siellä musta pörssillä. Ja loppujen lopussa voittaa ostaja niin sen takia, että hän ostaa hyvä tavara ja halvaa. Ja kilpailun lopussa jaettiin niin voimakas on niin sankari ja voittaa. Ja näihin leningradilaisen kauppamiehen ajatelmiin päättyy A-studio tänään. Ensi viikosta lähtien A-studio selvittää tapahtumien taustoja myös maanantaisin heti uutisten jälkeen. Siihen asti näkemiin. Volker Schlöndorffin elokuva Peltirumpu perustuu Günter Grassin romaaniin, joka kuvaa Saksan lähihistoriaa vuosisadan alusta toisen maailmansodan ratkaisuvaiheisiin. Tapahtumat sijoittuvat Danzigin kaupunkiin. Siellä elää myös päähenkilö pieni Oskar, joka ei halua kasvaa isoksi aikuiseksi. Hän ei suostu hyväksymään aikuisten pahaa maailmaa. Oskaria esittää 12-vuotias David Bennett. Nyt näemme uusintana ohjelman, jossa sylkiäiset tekevät selvää jälkeä Valkoisen talon tapahtumista ja yhdysvaltalaisesta politiikasta.